Mä en halua sitä mun näkyville, ja mä haluaisin vaan sen ratin löytää ja ostaa, mutta mä en tiedä yhtään mistä. Hei vaan taas kaikille, tervetuloa taas kerran uuden indie-pelikokeilun. Tänään vuorossa Papyr! Papyr, vähän niinku paper, mut vähän niinku hienommin sanottu niinku Papyr! Mä tykkään R-stä, jos ette huomannut. Mutta tää on tossa, en mä tiedä, tää niinku nähtävästi on niinku semmonen vähän niinku adventure-peli, semmonen niinku 3D-platformer-adventure-peli, joka kuulostaa tosi kivalle, että mä oon aina tykännyt 3D-platformereista, ja mä otan tosi paljon ukuleleita sitten, kun se tulee, mutta mennään suoraan press E. I always mennään... felt truly alive when I was flying high. Gliding through the clouds and under the stars. Being one with the sky. Okay. Maybe. After all these years I have been here, that is what I'm missing the most. Taivaalla olemista. Tiedätkö, mua on vieläkin... Koska papäärä, se on niin täyden paperista. I wanted to become the pioneer of the floating islands and unveil the mystery around them. Leijuvia saaria. Okay. These islands have been avoided by other pilots. The winds are unpredictable and strong. Tykkään tästä musiikista. Tosi semmonen niinku seikkailumainen. I thought I was prepared. But then the storm came. No! Ei, ei! Ei, vittu myrsky, no! Oh no! Mitä meidän rakkaalle pilotille meille kävi? Näettävästi se on ihan ok, koska me pelataan se hänelle. Tähän ei ole grafiikoilla. Wow! What the? This has been my story. Today I will finish my airplane. Oh no, my blueprint! Okei, okay, sama... Okei. Okay. I needed to finish my plane. Okei, mä liikun jo. Paitsi... What the fuck? What the fuck is going on? Mä liikutan mun niinku kameraavit ja nuolinäppäimen. Okei, that's fine. Okei, okay, sä oot vaan niinku täysin fine asian kanssa, että sun blueprintti lähti lentoon. Ja sitten niinku... Se lähti lentoon niinku, se muuttuu vittu perhosiksi, se vaan lähtee. Se on ok sen kanssa. Okei, okay, mulle käy miten vaan tyyppi. Okei, okay, kattokää. Kattokää mitä sippi. Aita mulle blueprintti. Okei. Hei, dude. What the fuck? Mikä tätä kameraa vaivaa? Dude, siinä on sulle se. Ota se. Eetä pitää painaa. Gotcha, I only 5 to go. No. Mä veikkaan, että 5 seuraava tulee olemaan täysin pain in the ass. This was my first airplane. Ai mikä tääkö? No onpas kyllä... Sanoisinko, että aika pieni? Sulle ei mahu mitään matkatavaraa tohon. Ei toi ollekaan, se ei just mukavais olla. Mikäs tää paikka on? Tää nyt ei ollekin... Okei, nähtävästä ei oo mitään. Okei, tuolla on yksi. Mä voin potkastaa, sit mä voin eilä käyttää, mutta mä nähtävästi mä en voi hypätä. Joten mä en nyt ymmärrä oikein... Okei. Onks se jotain, mitä voin käyttää? What the fuck? Okei, sä näköjään hengästyt. Mä en edes tiedä miksi. Sä vaan päätät hengästyä. Näyttävästi pitäisi jollain tavalla saa vesi kulkemaan tässä. Auta armias, mä en vaan tiedä miten. Tää iso punainen nappi vähän antaa semmoista osviittaa, että toi voisi olla semmonen, mutta mä en tosissaan tajua hypätä oikeesti mistään. Tää ainakaan mä en löyvä nappia sille. Where does this water even come from? No, varmaan vittu, en minä tiedä. Varmaan jostain vedestä tai josta lie. Minne sä oot menossa? Miksi? Et sä oikein sä et voi uida. Sä oot huonoin 3D-platform-hahmo ikinä, jos et osaa uida, tyyppi. Please. Ja mä muuten pahoittelen, jos tota mun äänessä kuuluu tosi paljon kaikua. Mä en tiedä miksi, mutta mä joudun asettaa mun tota koneen uusiksi. Niin sitten siinä... Oo, mä pääsin tonne. Niin mä voin asettaa mun koneen uusiksi, jos se pyöri... Se tosi outoja ongelmia tuli siinä kaiken kanssa. Niin sitten mun piti tosiaan asettaa se uusiksi. Niin mun mikki nyt ottaa enemmän niinku semmoista häiriöääntä tai semmoista niinku... enemmän muutenkin niinku... niinku
semmoisen noiseen. Tiedätkö semmoista niinku tosi semmoista mä yritän aina sen poistaa, mutta sitten kun mä puhun, niin se kuuluu nähtävästi. Mutta joo, mä pahoittelen siitä, jos te kuulette. I've been alone for so long. Katsotaan, jos hankkii sulla kaveri vaikka jostain rotasta. It's just me and nature. No, jotkut tykkää siitä tyyppi. It's been 30 years already. 30 vuotta, herra jes. Mitä sä oot oikeesti tehnyt sun elämällesi? Mitä sä oot 30 vuotta oikeesti tehnyt yhtä lentokonetta? Taas toisaalta se on lentokone, niin mä en arvostele sua tyyppi mitenkään, koska on kuitenkin lentokone. Se voi varmasti olla aika vaikeeta tehdä lentokone. Okei. Okay. Tää jätkä ei todellakaan pysty mitenkään hirveen nopeesti liikkumaan. Mä en pysty sprinttaamaan mitenkään. Tai mitään muutakaan tekemään. Mun vaan pitää näyttävästi kerätä 6 noita blueprintti-perhosia ja mä oon täysin fine. Älkääkö se alastako tätä tarinaa, että tarina on vähän mikä lie. Mutta on tää söpö tarina. Ja tykkää tästä maailmasta, on tosi niinku... Tää on tehty näyttämään paperillisesti. Että tää niinku näyttää siltä, että tässä olisi niinku paperia ympäri tää koko... Tai tää koko paikka olisi tehty paperista. Noi kaikki ruohonkorret ja nää. Tosi kivasti tehty ja tää on tehty Unityllä, joka on tosi kanssa kiva, että... Jotkut tyypit käyttää Unitoa tosi semmoseen fiksu asia. Okei, mulla on jo näitä 5. Ja se yksi oli siellä perällä. Siellä niinku alussa oli se yksi siinä butterfly oli siinä... Siinä vesiputkistossa. Mä en tiedä oikein mitä mä siellä vesiputkistolla teen. Mulla on kyllä kartta tuossa. Mä en oikein tiedä olikaan mitä mä oon tekemässä tai minne mä oon menossa. Minimappi on siis tuolla vasemmalla alhaalla. Ne jotka ei huomannut, mutta mä veikkaan te huomasitte ennen kuin mä. Joten te ootte paremmin kun mä pelaan pelejä. Huomattavasti. En mä muuten tekis videota, jos mä olisin hyvä tekemään. Jos mä olisin hyvä pelaamaan videopelejä, en mä tekis videoita. Airplane testing grounds. Wait. Sulla on jo tossa kone. This is the perfect place to fly a plane. Sulla on jo tossa niinku lentokone. Miten sä puhut? Miten sä niinku... Uliset, että sä et oo mukaan saanut valaamiksi, ja toi sun ramppi on kyllä aivan jumalattoman hyvä, 5x5 ramppi. Okei, mun näyttäis pitäis mennä tonne, mutta... Tää jätkä kävelee niin hitaasti, mulla menee iäisyys päästä minnekään. So many near death experiences. Kevät sä mulle kerrot ton. Hyvä. Koska mä oon niinku täysin fine siinä mielessä, sä vaan kerrot mulle asiat tolle, että joo mä melkein kuolin ja vaan vastaavaa. Niinku joo, musta on kiva kuulla toi. Okei, voinko mä sulla tehdä jotain? I still don't have all the parts. Sä kyllä hengästyt ihan niinku sekunnissa tyyppi. Sä et jaksa tehdä mitään. Mä en tarvitse täysin varma mitä mä oonks tekemässä. Voinko mä vaan tippua tästä? Sä et kuole ees tosta jotain. Mitä sulla on? Sä oot täysin fine. Älä sä valita mulle. Okei, mun näyttävästi pitää mennä takaisin sinne vesipaikkaan. Kait. Ja tehdä jotain. Mutta kun mä en oikeastaan tiedä millä tavalla mä pystyn ees niinku... Se vene virtaamaan, koska se punainen nappi ilmi selvästi ei tehnyt mitään, joten mä oon täysin omillani. Näyttävissä mun pitää tutkia tää alue läpi kotoa, siis josko täällä olisi jotain, millä mä vaan saisin se veden kulkemaan, en mä tiedä siis. Jos te ootte ulalla, älkää huoliko, niin on mäkin. Mä vaan juoksen täällä ympäri ämpärissä tämmössä kaunissa maailmassa, ja toivon, että jotain tapahtuisi. Mutta... Tää jätkä vois kulkea nopeemmin, sen verran vaan oikeesti sanon. Tää tyyppi, vaikka sä oot vanha, sä vois silti kulkea niinku... Hei, Mario on vanha. Mario on niinku se on ollut 30 vuotta pelimaailmassa jo ollut. Ja se on muutenkin niinku vähän vanhempi ihminen kuin sinä, joten... Vitja, please, yritä edes. Tät videopelivuosissa sä et ois vuoden vanha tyyppi, come on. Vitja nää, nykynuoriso. Ei vaan ymmärrä niinku mitä veteranipelin pelihahmot joutuu kestämään. Okei, mä en oikeesti tiedä, mitä mä mennään pystyn tekemään, mutta tää ei esimerkiksi mene ollenkaan tänne samaan mestaan, vai meneekö? Tää on oikeesti ihan, what? It's been 30 years old! Mä tiedän, sä sanoit jo sen aikaisemmin. Ai sä toistat itses. Hyvä, että sä toistat itses. Mä oon täysin fine sen kanssa, että toistat tota sun elämän tarjous mulle koko tämän ajan. Mitä mä nyt teen tälle? Tällä ei nimittäin mikään tapahtunut, ei tapahtunut niinku mitään mistään. Panna neitä, tossa ei tapa mitään. Pitääkö mun potkasta sitä? En mä usko. Piti! Oh my god, mä oon koko ton matkan vit ja kävelin eessokas ja mä en edes tajunnut tuota. Sorry. Mä yritän aina parhaani tajuta mitä peli tarkoittaa. Energy core and steering wheel is all I need now. Eihän se tietenkään ohi vielä. Ei tietenkään. Mä mun pitää löytää vielä lisää asioita. Voi juman kautta. Onkohan nyt osa... Mulla ei ole tarkoitus mennä eteenpäin, mulla ei ole tarkoitus mennä taakse.
Okei, fine. Mä veikkaan, että palaset on täällä. Mä tiedän, että sä oot ollut yksin, sä sanoit se jo aikaisemmin. Voit sä... Okei, okay, no, okei. Okay. Joo, se 30 vuotta. Joo. Mä kuulin, se on ekalla kerralla. Kiitos. Kiitos, vanha ukko. Mä tiedätkö, mä arvostan sun tätä ideologiaa ja tätä ihanaa dokumentaatiota, mitä sä sanot sun elämästä, mutta mä haluan vaan löytää osat ja päästä hemmettiin tätä, okei? Okay? Mä en tiedä susta, mutta mä ainakin haluan pois tältä paikasta. Vaikka tää on kaunis saari, mutta mä haluan silti pois. Ja mistähän me löydettäis nyt ne osaset? Maailman suurin kysymys. Mistä me löydetään osia? Ehkä nämä muut osat löytyy täältä niinku tämmöstä uudesta paikasta, missä mä en ois käynyt vielä. Se voi olla hyvin paljon mahdollisuus, koska mä en ois käynyt tää Lighthouse! Tää näyttää semmoselle paikalle, että tässä on energiakore. Siellähän se on! Mä tajan varastaa sen. Ei kukaan tarvii mitään majakoita enää nykypäivänä. Come on! I hope someone would see this light! Näet vois olla täysin väärässä. Okei. Okay. Teekö mun tehdä tälle jotain? This switch requires a little more kick! Haja! Ah. Hyvä, että sä sanot tuon suoraan mulle. Tää teki... Tää ei näyttänyt tekevän tolle mitään tolle. Musiikki on kyllä oikeesti vitjan siistiä. Mä oon täysin fine tän vitjan tän musiikin kanssa. Tää musiikki on tosi tämmönen... Tosi triumfan, tosi semmonen niinku... Tosi kookkaan tuntunut, että ihan kun mä olisin oikeesti menossa semmoisen suuremmalle vitja niinku seikkailulle, mitä mä oon menossa. Koska mä oon oikeesti vanha ukko, joka ehtii vaan osia ja kaikkea vitja blueprintti perhosia, ja mä oon tosi fine. Elä potkaisi se vaan, ota se. Yes! Enää se yksi osa löydettävänä. Mä ainakin niin toivon, että se on viimeinen osa, mikä me etitään. Sitten me päästään pois tätä alueelta. Mutta joo. Tää on... Jo tähän mennessä mä oon tosi tykästynyt tähän. Tää on tosi... Tosi söpöä. Niinku pelillisesti ja tosi söpö grafiikkatyyli ja tosi söpö niinku muutenkin ideana, että sä niinku etit osia samalla tavalla niinku collectatonit yleensä on ollut. Mutta hetkinen, tää vaan vei tänne samaan paikkaan kuin missä mä olin jo. Mistä mä löydän steering wheelin? Come on, peli. Löydäks mä sen tosta? Eikö toi nähtävästi on se vitja lento peli, millä mun pitäisi päästä pois, eli se mun pitäisi periaatteessa rakentaa, eli mä tarvitsen steering wheelin. Mistä mä löydän steering wheelin? Mä oon oikeesti... Tässä paikassa ei näytä olevan enää hirveästi muita paikkoja, missä mä voisin käydä. Se on etsintä partio, hiohoi! Welcome to my living room! No vittu, joo, on kyllä aika living room sulle kyllä. I wish I could understand these drawings. Mut tiedätkö tyyppi, mä arvaan mitä mä haluaisin. Mä haluaisin, että sä löytisit ratin jostain, koska mä en nimittäin löydä sitä mistään. Missä yksi samperi ratti voi olla? Come on! Mä en kohta luota sun tyyppi enää missään. Täällä ei niinku missään ei oo sitä sun saakeli rakasta rattias. Voinko mä tehdä sille jotain? Tää potkasta sitä typerä kirja, mitä mä kirjoitan. Se on ihan vammanen. Mä en halua sitä mun näkyville, ja mä haluaisin vaan sen ratin löytää ja ostaa, mut mä en tiedä yhtään mistä. Vähän purtaa, joo. Se oli tossa all along. Well, I had to try. No vittu. Mä tiettäkö etin tota varmaan tyyliin 10 minuuttia? Ihan niinku vaan pääkolmantainen alkana mä vaan vittu menin tuolla metässä ja mä oon silleen, että ei se voi olla täällä itse alusalueella. Mutta olihan se tietysti, koska on totta kaihan se on. Mutta nyt ne saatiin kaikki osat, joten me päästään kokeilemaan varmaan tätä, miten tää kone toimii. Me ehkä päästään poikkea tästä saarissa, koska mä oon jo täysin kypsynyt jo nyt. Mä en tiedä, ukko, miten sä oot kestänyt 30 vuotta, mutta hei, jokainen taplo tavalla ja on silleen jää. Okei, okay, here we go. Jee! Yeah! Ei, mä oon ihan yhtä innostunut kuin toi tyyppi. Oh no, not again! Et oo tosissas. That wasn't there before! Okei. Okay. Seuraanko me tätä ihme valoa tai onko se joku uusi paikka tai jotain? Mä luulen, että mä oisin vetänyt tän jo läpi jo tässä vaiheessa. Et kun mä oisin saanut tonne, että ois tämmönen kiva pikku rompi, mut what? Oh, it must have fallen out of the plane! No, joo, varmasti.
Okei, meillä on uusi alue näköjään tutkittavana, joten jei! This place feels strange. Äläpä muuta. Tää paikka ei ehkä tullut oulle, vaan aika kriipille. Tää musiikki vaan tekee siitä kylläkin todellakin kauniin kuulosen. Jos mun pitää uudestaan kerätä noin kaikki tavarat, mä yritän nyt olla mahdollisimman tarkka. I have a bad feeling about this. Jos tässä tosiaan joutuu kerää taas nää kaikki tavarat, mä oon täysin fine. Että mä oon mahdollisimman tarkka yritän olla. Ja mikä näissä ime random geareissa tässä paikassa on? Tää on tosi outoa, miten täällä on niinku näitä random gearejä välillä. What the fuck is going on? Mikäs tää paikka? It's these drawings again! No niin näköjään taitaa olla. What? Kiitos, automaattiset ovet. Kiitos, että olette niin mukavia. Anna high five. Ovi ei voi antaa high fivea. Minä mä kuvittelen. Wow, where am I? No mä en tiedä, mutta sun pitää nähtävästi laittaa toi sun... Onks tää vähän niinku avaruusalusta jotain? Sun pitää laittaa toi tähän. Siis saa virtaa. Yeah! Saat virtaa sitten, kun sä potkaset tuota kytkit. Niinku näin! Hajjapa! Nice! Okei, okay, mitä tapahtuu? Ei tässä vaan mitään. Vai pitääkö mun mennä ohjaimiin? Nope. No mitä? Mitä muuta mä tarvin? Tossa on virtaa, joo. Oh. Is this some kind of organ? Minä en tiedä. Potkase sitä. Eikö tossa taas toi punainen nappi? Totta kai se pitää olla pitää se punainen nappi vaan. Potkase! Holy moly! No sinä sä sanoit, tyyppi. What? Tää saari oli alussa all along. Okei. Okay. Hei, se oli paper. Me ei saanut paper. Mutta se on papair. Vitsi. Oli kyllä tosi niinku söpö kokemus. Tosi söpö peli niinku graafisesti. Ja ite mekaniikka kyllä ok, mutta toi vähän niinku häiritsi se, miten hitaasti se jätkä kulki. Koska sitten kun mä yritin ehtiä noita osia ihan väärissä paikoista, kylläkin että se on täysin mun vika, mutta se sitten tosissaan oli siinä, että se tosi pitkäksi meni aina se ehtiminen, kun se käveli niin hitaasti, mutta mä ymmärrän, että se on niinku tarkoitus olla vanha ukko, että se ei jaksa tietenkään juosta, että ja mä oisin voinut tosissaan kahtoa muutkin paikat läpi kotaisin kuin vaan sen pelkän metsä, mutta tää oli tosi kiva kokemus. Mä oon tosi, okei, se näköjään sammutti itse peli, mutta cool. Mutta se oli tosi se Popeye, jos haluatte itse kokeilla tuota peliä, pelilinkki löytyy jälleen kerran tuolta alapuolelta, joten kiitoksia taas kun olette mukana ja toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, painaa tykkänappia tuolta alapuolelta, arvostetaan todella, jos sen teette. Musiikkakabinetti, kaverit tuttais kelle vaan, musiikkakabinetti on oikein kaunein, ja nähdään taas ensi kerralla ja se on moi moi!